Muistathan Pupu Tupunan? Lasten rakastama Pupu Tupuna on nyt siirtynyt romppujen maailmaan. Hei, minä olen Pupu Tupuna. Asun tässä hienossa talossa ja sain juuri ikioman leikkihuoneen. Haluaisitko lähteä katsomaan sitä? Loikkaa mukaan! Loikkaa ihmeessä mukaan! Pupu Tupunan leikkihuoneessa on paljon hauskaa puuhattavaa. Aapiskirjassa voit leikkiä ja pelata kirjainten kanssa, katsoa ja kuunnella loruja tai vaikkapa kirjoittaa. Emppu, emppu, Eemeli, sade varpaat kasteli. Pane jalkaan saappaat kumiset, oikein kauniit lämpöiset. Eipä tule kylmä enää, eikä tule kylmä enää. Rakennuspalikoiden kanssa voit rakentaa taloja ja linnoja ihan oman mielesi mukaan. Samalla opit muotoja. Värityskirjassa voit värittää hauskoja kuvia ja sekoittaa värejä mielin määrin. Hippihiirikin oppi sen ihan helposti. Pupu Tupunan leikkihuoneessa on myös paljon kivoja yllätyksiä. Mitä sanot? Saavatko resiinalla ajavat hiiret junan kiinni? Entä mitä sanoo krokotiilikello? Näin hauskaa voi olla vain Pupu Tupunan seurassa hänen uudessa digitaalisessa leikkihuoneessaan. Et malta olla palaamatta sinne yhä uudestaan ja uudestaan.